Hyvää päivää. Meidän tutkimustiimissä mallinnetaan energiatekniikkaan liittyviä virtauksia. Esimerkiksi vaikka tuulen liikettä, savun liikettä tuulen mukana. Ylipäätänsä me tutkitaan paljon virtauksia, missä on pieniä pisaroita joukossa, jotka liikkuu siinä. Yli 20 vuotta sitten mä aloitin mun opinnot teknollisessa korkeakoulussa ja pidin opintoja aluksi varsin vaikeina. Tutkimustyö, ajattelin, että ei tutkijan uraa minulle. No toisin kuitenkin kävi, mä päädyin tutkijaksi ja mun onnekseni mä löysin virtausfysiikan ja sitten ne pisarat. No mun väitöskirjassani mä tutkin supertietokoneella polttoaineen suihkutusta uusiin vähäpäästöisiin laivamoottoriteknologioihin liittyen. Ja nämä on oikeastaan samat ilmiöt kuin esimerkiksi hius- tai maalispraypullossa, kun se suihkaus lähtee sieltä. Eli noi pisarat kiihdyttää ilmavirtausta ja se virtaus pyörteilee. Eli tämä on oleellisesti virtausfysiikkaa. Ja noi pienimmät pisarat on sitten niin kutsuttuja aerosoleja. Ja mun väikkärissä ja postdokkina mä pidin mun tutkimusaiheita, sanoisinko, todella kiinnostavina. Mutta aika monet tällaiset NS-umpikuja-keskustelut kuitenkin viittasi siihen, että kaikki ei välttämättä aina jakaneet tätä tunnetta täysin mun kanssani. Ja ajattelin silloin, että proffaksen varmaan koskaan tulisi päätymään. No toisin kävi. Tuli julkaisuja, tuli rahoitusta, itsenäistyin tutkijana ja päädyin proffaksi. Olin ollut väärässä. Mä onnistuin kohtalaisella menestyksellä kasvattaa mun tutkimusryhmän kokoa ja nyt meitä on jo miltei 20 henkeä tekee tällaisia mallinnuksia. Ja simuloidaan oikeastaan mitä tahansa virtauksia. Eli esimerkiksi tässä nähdään Suomen merkittävimmän biopolttoaineen pisaroitumisprosessi suuttimesta tai sitten toinen simulointi-visualisointi liekeistä ja palamisesta. Eli tässä on kysymys fysiikasta ja kemiasta oleellisesti. Helmikuussa sitten yhdessä tällaisessa mediakoulutuspäivässä niin harjoiteltiin oman tutkimukseen liittyvää haastattelutilannetta. Ja silloin mä ajattelin, että tuskinpa mua nyt koskaan tullaan haastattelemaan. Mutta sitten tulikin päivä, joka hetken myöhemmin muutti kaiken. Maaliskuussa tämä viheliäinen COVID-19-pandemia saavutti Suomen. Mä istuin 4 seinän sisällä keittiössä ja sitten mun puhelin soi. Vastaan puhelimeen, kuulen puhetta ja itse asiassa epäilin, joku yrittää myydä mulle jotakin siellä toisessa päässä. Kova selitys. Mutta sitten aloin saada tolkkua, kysyttiin mun kiinnostusta selvittää yhden lääkärin esittämää hypoteesia siitä, että entä jos tämä virus leviääkin ilmateitse pieninä aerosolipisaroina? Ja aiemminhan oltiin korostettu erityisesti käsihygieniaa, likaisia ovenkahvoja, pintoja, minne tämä virus voisi pudota. Mutta entä jos se virus onkin myös ilmassa? Eli pitäisikö meidän tuulettaa, huolehtia ilmanvaihdosta, maskeista? Onko meidän turvaohjeet ylipäätänsä riittävät? Aikamoinen huoli iskee siinä kohdassa. No aluksi WHOhan kiisti tämän ilmateitse leviämisen täysin. Ja tämä sama ongelma on oikeastaan vaivannut miltei kaikkien maiden viranomaisia. Eli miettikää mikä tilanne. Virusta ilmassa X%, ehkä 50, 60, 70. Ja viranomaiset kiistää tai ei osaa päättää. No, tiedemaailma ei jäänyt onneksi tumput suorina odottelemaan. Alkoi maailmanlaajuinen liike tutkimus asian puolesta. Todisteita ja julkaisuja riittää pilvin pimein superleviämisistä. Ja oikeastaan aerosolit on ainoa mekanismi, mikä selittää tämän kunnolla.
eli ilman välityksellä leviäminen. No maaliskuun lopussa ihan muutamassa päivässä niin me saatiin perustettu tällainen monitieteellinen tutkimuskonsortio, ja 30 tutkijaa alkoi muun muassa mallintamaan yskimistä supertietokoneella. Ja alettiin tutkia siis tätä ilmavälitteistä leviämistä mallintamalla, ja tässähän on kysymys virtausfysiikasta nimenomaan muun muassa. Eli tämä leviämisprosessissa niin suusta tulee ilmavirta, ja sitten siihen on sekoittunut pieniä pisaroita. Eli me tutkitaan virusta, joka voi levitä ihan niin kuin tupakan savu ympäristönsä. Ja mediahan kiinnostui tästä. Meistä tehtiin tuossa huhti-toukokuun aikana yhteensä miltei 1500 uutisartikkelia maailmalla. Me oltiin jatkuvasti suomalaisten päämedioiden lehdillä, ja meidän viralliksi mennyt video yskivästä henkilöstä kaupan käytävällä saavutti hyvin nopeasti 1 miljoonan katsojan rajan. Ja sitä näytti sitten uutistoimistot ja iltapäivälehdet ympäri maailmaa. BBC, CNN, Fox News ja niin edelleen. Eli miettikää, että Suomi pääsi maailmankartalle mallintamalla yskivää henkilöä kaupan käytävällä. Mutta se oli tärkeää. Eli visualisoida se, että miten tämä virus voi levitä tupakansavun lailla ympäristönsä. Ja meidän dramaattinen päätulos on se, että ilmaan vaikuttaisikin jäävän paljon enemmän virusta kuin aikaisemmin uskottu. Ja havaittiin myös sellainen ihan käsittämätön virhe aerosolin koon määritelmässä terveysohjeistuksissa. Eli paljon isommat pisarat kuin aikaisemmin kuviteltu jääkin ilmaan. Ja nyt kasvava määrä lääketieteen auktoriteetteja on todennut tämän virheen. Fauci, The Lancet, Science. Käsitys viruksen leviämisestä ilmateitse on aivan oleellisesti muuttunut. Iso-Britannia ja USA on vihdoin ja viimein ottanut aerosolit terveysohjeistuksiinsa. Hyvin tärkeää. Ja Saksalle tuuletus ja ilmanvaihto on avainstrategioita koronataistelussa. Tiede on ottanut tosi isoja askelia vuoden 2020 aikana. Tiedon vaikuttaminen on ihan eri asia kuin mielipiteellä vaikuttaminen. Ja riippumattomat tutkimukset on täydentänyt toisiaan, tieto leviää päättäjille ja sitten tieto otetaan lopulta käyttöön. Tämä vuosi on ollut kuin fiktiivistä tarinaa. Ehkä te jaatte tämän tunteen. Toinen toistaan kamalampia asioita tapahtuu maailmassa, mutta meillä on kuitenkin tieteen ja yhteistyön voima, ja se on mun mielestä sellainen vahvuus, että se antaa uskallusta ja luottamusta. Puhuu vähän isommankin TV-kanavan edessä. Eli silloin pisarasta voi todella tulla jotain suurta. Kiitos.